Minä oon tosi kova alkoholisti ja nyt ollut 4 viikkoa selvinpäin. Niin yritän tän avulla nyt olla selvinpäin, että tekee näitä videoita ja jos se sais, jos sillä sais vähän motivaatio tähän. Minä vähän kerroin itsestään, minä olen 12-vuotiaana aloittanut ryyppäämisen ja se olisi jatkunut tonne 20 asti, kun tuli ensimmäinen haivantulehdus. Minä ryyppäsin sellainen putkeen ihan siinä loppuvaiheessa niinku jopa ihan kuukausia joka päivä. Ja sitten tuli haivantulehduksia, minä olin sit koomassa 3 viikkoa ja sairaalassa piti olla yhteensä 7 viikkoa. Niin se silloin kuolla. Ja sitten sen jälkeen minä olin juomatta 2 viikkoa, mutta tuli noin muut päihteet tähän kuvioon sitten. Oikeastaan kaikki ruokana on ollut, että kaikki mennyt. Kaikkea on, mitä on ollut saatavilla, niin on mennyt. Ja nyt on kova motivaatio siihen, että pääsis eroon noista kaikista. Meillä on 3 vuotta korvaushoidossa. Se on katkaissut mun vankilakierteen. Ne on ollut 8 kertaa vankilassa, mutta ne on ollut tosi lyhyitä pätkiä. Semmosia talousrikoksia, että kun piti aina hommata sitä Subutexia. Ja sittenkin tuli tehtyä petoksia ja varkauksia sun muuta, että sai sitä sen Subutexia. Nyt kun on korvaushoidossa, niin sen saa joka aamu. Eikä tarvitse tehdä rikoksia, että saa sen. Niin, jos haluatte olla tässä mukana ja katsoa, miten tää selviytyminen jatkuu eteenpäin, niin seuratkaa ihmeessä ja tykätkää videosta. Katsotaan, minä pyrin tekemään näitä videoita niinku päivittäin. Mut hei, ei tässä mitään muuta. Ciao kaikille. Morjes.